Moikki, täällä Kepro Gamesas. Tänään tässä on pikku story time. Ja siis tämä story time on siis, no niin, story time tennismaattelusta. Ja mulla on lippu tässä näin vähän jäänyt, jos te ihmettelette, mitä te varmaan näkyy, että se olisi joku laastari ollut siinä, mutta se on oikein Suomen lippu, joka on ollut siinä. Niin, aloitetaan. Elikkä ekaksi. Mä voin sanoa yhden jutun, että mä olin TV:ssä. Siis mitä? Mä, Lykke Pro Gamer. Okei, okay. Eli se liittyy tähän tennismaatteluun. Eli te tiedätte varmaan Davis Cup, te jotka seuraatte tennistä. Kyllä mun tukka vähän huonosti. Mistä tästä kulkee? Noni, nyt ei näin. Niin, mä olin tennis Davis Cupin maattelussa kattomassa, mut en vaan kattomassa, koska kun te tiedätte Dominic Thiem, joka tulee, se oli Suomi vastaan Itävalta, niin te tiedätte Dominic Thiem, maailman viidennes paras pelaaja, tuli pelaa Suomeen. Niin. Ja sitten oli Dominic Thiem vastaan Patrik Niklas Salminen. Nyt te varmaan olette jo tietää, mitä mä tein. Niin, ja niin mä menin sinne kentälle ja mun piti arpoa ja mä heitin sen kolikon. Ja mä arvoin niin kumpi ottaa syöttää. Ja sain kans kuvan itsekaan. Mä oon saanut kuvan Federerin, Djokovicin ja Nadal. Federerin, Djokovicin ja Thiemin kanssa. Eli Federer on maailman kolmas paras pelaaja. Djokovic on maailman paras ja Thiem on maailman neljäs paras. Ja jos te tiedätte, että kun mä olin Yle kakkosessa, jotkut teistä varmaan Yle kakkosessa, niin, mutta me ei pystytä katsoa sitä. Tämä on, kyllä me pystytään. Mennään Yle Areena. Yle Areena. Noin, enter. Luen, että on tuon kirjoitusmiile. Yle Areena. Ja tuli Yle TV, Yle Areena, Yle. Noni. Ja pistetään screen recordin päälle. No niin, eli nyt me ollaan täällä Yle Areena. Sitten mennään urheiluun. Katsotaan tästä. Sitten mennään vähän alemmas. Mennään aika paljonkin alemmas. Tämä on jo 14, kun tämä oli perjantaina. Eli 13. päivä tässä. Ja 8. No, ehkä mennään tästä vaan tennis. Tennistä. Sitten 3 päivää sitten tämä. Tämä pitäisi olla se. Pokkossa tässä, kun se oli eka peli vielä. Okei, tässä on jo alkanut tää peli. No niin, kohta tulee. Tässä on minä. Lukas Kurström. Niin, ja tässä on tää paras. Okei, tässä nyt nää puhuu ja näitä kolikon. Ja niin, mennään 10. Pistetään vielä vähän taaksepäin. Vielä vähän. Tässä taaksepäin. No ei tos. Otetaan vielä 10. Niin, älä läkää, please. Just tää hetki. No niin, nyt tässä me otettiin kuva. Ja toi oikealla niin on maailman
viidenneksi paras. Niin. Ja niin. Eikö ollutkin hullu? Siis niinku oikeesti. Tosi hullu. Niin, niin mut mä jännitti kyllä aika paljon niinku. Jos te näette varmaan, voidaan mennä vielä 10 sekkaan. Te näette varmaan mun ilmeestä, että mua jännittää mennä vielä toiset 10. Kato, te varmaan näette, kun te katsotte tätä. Että mua jännittää, mä terisen aika. No niin. Eiköhän tää video ollut tästä. Kiitos, katsoitte, että teillä on kaukana ostatte uusia takakuvavideoita. Moi!